Moikka. Vattu Mettälä siis. Nyt mulla on kerättynä 5 tällaista 1,5 litran astiaa. Ton verran, elikkä vielä 1,5 litran kippo pitäisi kerätä. Mä oon kerännyt nää niinku puhtaana nyt, että mulla ei sit puhdistushommaa sitten ole. Mä saan lykätä nää suoraan pakkaseen, kun mä pääsen kotiin. Hidasta tää tälleen on, mutta mä inhoon sitä putsaushommaa. Niin sen takia nyt teen tämän näin. Tosiaan niin toi 1,5 litraa vielä pitäisi kerätä. Ajattelin ottaa teidät nyt sitten seuraksi. Kyllä täällä on kuulkaa jo 1,5 päivää mennytkin, että tällaisessa paikkaa mä niinku oon. Tonne päin on siis menossa. Tuolta tullut. Täällä on vattupuskaa tosi paljon, mutta täältä vaan pitää sitten löytää ne puskat, missä on näitä marjoja. Tää on hirveän mukava mun mielestä. Täällä on vasta nyt vissiin käyty sen jälkeen, kun noi lepät ja haavat on tullut lehteen, niin raivaamassa. Tänne on jätetty nämä vattupuskat onneksi. Tai ainakin osa niistä. Niin, nyt kun tää on tämän verran matalaa, niin tää pystyy tietää koko ajan, että missä on. Mä oon meinaan kerran eksynyt vattupusikkoon. Mä olin vattumettässä. Kun se oli mua korkeampaa, että ei yhtään ei nähnyt, että mistä oli tullut. Siellä oli vielä sitä paitsi on liikuttu, että siellä oli niitä polkuja, että ei voinut edes. Ei tiennyt edes, mitä polkua itse oli tullut, kun sinne oli jo niitä reittejä tullut. Sieltä oli ties kuinka paljon kerätty tai moni käynyt. Mä nyt yritän teidät, vaikka jos mä saisin teidät jäämään johonkin, vaikka pysyisittekö työn. Tässä näyttäisi olevan tällainen hyvä pusko, mistä voi kerätä. Otetaan tästä. Tosi kiva keli. Et vaikka eilenä sato, niin nyt tää päivä on valjennut tällaisena aurinkoisena, niin nyt täällä on ollut ihan kuivaa. Tuossa meilläkin nyt tuli eilen 10 milliä ja edellisenä päivänä 10 milliä. Tosiaan nyt täällä mettässä on kyllä kuivaa. Että silloin aamulla kun mä tulin, niin kyllä tuolla vähän meinas ruohikos housun puntti kastua, vaikka saappaat onkin jalassa. Nyt sitten tuo aurinko mollottaa niin paljon, että kyllä on hyvin kuiva. Nää on pieniä. No niin, nyt katsotaan, että mihin työ meinaa sitten lähtee. Ei vielä ei vaiheta paikkaa. Tässä on vielä jokunen. No joo, te taas meette minne, te ootte nyt lähdössä. Eikä nyt lähtekö mihinkään? Ottakaa pysyä siinä. Vai eikö kiinnosta? Vattupöhe, eikö se ole? Tää on kyllä hyvä tää. Tällä ei lätsä, niin ei tarvitse koko aika olla jahtaamassa naamalta noita ötököitä.
Täällä jonkun verran paarmoja. Hyttysiä, no ei hyttysiä oikein, lähinnä noita paarmoja. Kyllä tää nyt taas sitten alkoi, vaikka tää, kun tää jo hidasta on ollut, vaikka ette ole mukana, niin kyllä tää nyt taas vielä hitaammaksi tää touhu käydä nyt, kun otin teijät tähän mukaan. Mut jos joku nyt ei sattumoisin vattumettälle pääse ja haluaisi, niin nyt hätäs sitten. On niille mahkut kokea tämäkin. Ihan uusi. Tällaisen kipon kanssa tää on tällaista kikkailua, että mihinkä sen sitten laittaa nyt, kun mä tuossa toisessa kädessä tuot kameraa kiinni. Et ei näitä mitään valtavia määriä täällä on, mutta kun on vaan kerännyt mitä näkee, niin kyllähän näitä täältä saa. Ja mä nyt luulen, että mä en ainakaan myöhäs ole. Että nämä on ihan ensimmäiset, mitkä on niinku kypsymässä. Että osa on vielä hyvinkin raakoja. Se mulle tuppaa silleen käymään, että mä oon jo myöhässä, että nyt en oo. Jonkun verran sellaista huonoa siis. Mä en ymmärrä, että no nyt ne meni ihan pepelikkö. Niin tota, vaikka näin kuivaa on ollut, niin silti yllättävän paljon on sellaista matosta. Mutta keli on kyllä nyt kerta kaikkiaan ihan paras mahdollinen, että täältä tuulee jonkun verran. Niin, että kuitenkin aurinko paistaa, niin täällä on tosi miellyttävä olla. Erittäin miellyttävä olla oikeastaan. Et nyt tosiaan, kun mä tän kuudennen puolen litran purkin saan täyteen, niin mä luulen, että kun mulla on sitten 3 litraa siinä kaiken kaikkiaan, että taitaa mulle nyt sitten riittää, ellei mä innostu jonain toisena päivänä tulee tänne uudestaan. Mä ajattelin, että mä nyt vielä, kun tästä kun mä lähden sitten kotiopäite, elikkä tonne päin. Niin siinä tulee se paikka, missä mä niitä mustikoita keräsin. Kuka sattui katsomaan nyt sen mustikkan videon, niin tota mä poikkeen vielä siihen. Ja jos mä saisin vähän niitä mustikoita vielä, niin tuota, mä voisin sitten tehdä jotain näistä tuoreista
vatuista ja niistä mustikoista. Pitäis päästä tonne eteenpäin, mut jalka tarttuu johonkin. Ai. Mennäis vähän tähän kykkyyn, saas ton kipon tohon. Niin saa taas vähän helpompaa nyt sitten keräillä näitä, kun kippu olis tuolla maassa. Viime vuonna kun mä kävin täällä, mä taisin olla myöhässä, koska musta vähän tuntui, että täältä oli jo kerätty. Vai oliko ne sitten vaan jo tipahtanut? Kyllä nytkin meinaa tipahdella. Nyt on hyvä aika kerätä. Olisi tarkoitus sitten sinne omaa pihaakin laittaa vattuja. Mutta eihän ne puutarhavadelmat nyt sitten ihan niin hyviä kyllä on, mitä nämä metsävadelmat. Tai en tiedä sitten, voisiko kokeilla, jos löytäisi jonkun hyvän villivadelmapuskan, tai tämän metsävadelmapuskan. Eli tällaista siellä pihassa. Kyllä täältä meinaa olla hankalaa suhata tämän kameran kanssa tässä samaan aikaan. Mun nyt suosiolla tuota ylätä teidät vähäksi aikaa, että mä saan tän kipponi täyteen, että mä pääsisin poiskin tämän ja tämän päivän aikana. Tähän sattukin hyvä puska, tästä saa aika paljon. Todellakaan niin tällaisia puskia täällä ei ole, että vähän joutunut niin kuin etsiin ne puskat, että mistä löytyy. Mutta jos mä en nyt teitä enempää kiusaa täällä vattupöheikössä, ei ole vielä puolillaan täällä. Pikkasen aikaa menee. Katsotaan, jos mä sitten löydän niitä mustikoita vielä siellä, niin pääsitte vaikka sinne sitten vielä. Elikkä tällainen paikka, kun täältä katsotaan nyt, missä nämä vattupuskat oli. Tässä menee tää tällainen polun paikka. Tai kyllähän tästä jollain pystyy ihan ajamaankin maastokelpoisella autolla tai oppaa. Otan teidät nyt mukaan tähän kävelyreissuun, kun tää on mun mielestä tosi viihtyisää metsää. Siis silleen täällä on mukava kulkea. Pientä ylämäkeä tässä nousta. Tällaista mäntymetsää. Tää on nyt tietysti kuusiokin, mutta
Hän nyt viihtyy ainakin. Elikkä toi vattupaikka oli niin lähellä tätä polkua, että se on silleenkin kiva mennä. Et mä oon tätä polkua sitten autolle asti. Paitsi mitä nyt sitten poiketaan vähän tuohon. Tässäkin vähän mustikkoja, mutta en mä nyt niitä ala kerran. Niin mitä vähän poikkeen nyt tuohon niitä mustikoita taas. Tässähän tää notkelma on. Missä siis mä olin niitä mustikoita kerännyt? Meen nyt siihen vähän, mä puhuin, että tossa ylempänä oli. Niin katsotaan siitä. Onko vielä? Se oli tuolla noin se kiviröykkiö. Tässä toi vaikka tuohon toi kassi. Keräsin sitten vielä tähän pikkuämpäriikin näitä vattuja. Siellä kommenteissa joku silloin vähän aika sitten kirjoitti, että pitää olla riittävästi astioita mukana. Jos vaikka löytyykin enemmän. No niinhän se tietysti onkin, että hyvähän se olisi olla varustautuneena, mutta se mun lakkame sinne lakkasuolle meno, niin se oli vähän tuli silleen extemporee. Mä en ollut sit suunnitellut ollenkaan, kun mä ajattelin vaan, että mä mustikoita käyn kerran. Kyllä mä täältä nyt saan sen verran näitä, mitä mä nyt täältä tarvitsen. Tuohon vattujen sekoon. Mä varmaan todennäköisesti nää sitten rahkon kanssa syön. On se mukava tuoreita. Nyt kun niitä on. Täällä on hyttysiä. Tuolla äsken ei ollut hyttysiä, mutta nyt tässä on ihan hirveästi hyttysiä. Kyllä inisee. No ehkä te olette nyt tätä mun mustikan poimintaa nähnyt riittävästi, kun se nyt tulee jo tälle toisellekin videolle. Niin en mä taida teitä kiusata nyt tällä sitten enempää. Pikkasen siellä nyt on mustikot. Kello on niin paljon, että sen navetalle jo keretä taas. Perhan asentaa. Sinnekin on aina kiire. Sieltä on kiire pois, että kerkee jonnekin. Ja sitten on taas, jos on jossain, niin sitten on kiire, että kerkee sinne navetalle. Sellaista se on muuten lehmien kanssa. Tää muuttuu tässä sit vähän tää metsä ja polku tulee tällaiseksi heinikkoiseksi, kun tässä on kuusi taimikko.
Ja tämä on nyt sitten sitä mettää, missä silloin tässä oli ollut se hakkuu ja oli sitten ne nuo kuuset vielä sellaisia ihan pikkusia, niin siinä oli se vatukko. Niin sinne mä eksyin. Siinä ei sitten auttanut muuta kuin ottaa suunta tonne, missä noita isoja mäntyjä kasvoi, että mä pääsin tänne mettän reunaan. Muuten en olisi sieltä osannut suunnistaa pois, tai itse asiassa mä en ollut silloinkaan varma, että se tulee sitten tähän polulle. Mä olin niinku tonne suuntaan mennyt aika verran. Että mulla kesti sitten tulla tuota mettän reunaa aika verran ennen kuin mä olin sitten tässä polun kohdassa. Kyllähän mä nyt tästä sitten jo taas osasin. Tai tiesin, että missä on. Mutta kun se vatukko kun on sellaista, että sen yli kun et näe, niin se oli vähän hankalaa. Nyt tuossa on niin hyvä. Hyvä jo nuori metsä, että se on lähtenyt kyllä tosi hyvin kasvaa. Mut joo, tästä menee sellainen 3 minuuttia, kun mä pääsen lantikalle. Ei oo pitkä matka. On se lantikka täällä varttumassa. Ei ole lähtenyt omille teille. Ai hiivat. Onpa vähän kuuma. Vähän on kuuma. Mulla on nyt niinku 3,5 litraa. On tossa nyt 0,5 litraa ainakin niitä vattuja. Niin tota, mitä on kattellut hintoja, että mitä maksais tai mitä pyytävät metsävarelmasta, mikä on niinku kerätty tolle rasiaan jo valmiiksi, niin on ollut 10 litra. Elikkä mua on nyt 3,5 litraa, eli 35 € edestä nyt sitten on. Mulla meni 5 tuntia, että mä sain ton. Niin, en mä kyllä ehkä itse kympillä myys, että ei tässä oikein palkoilleen pääse tällaisella kerulla. Mutta jos sulla on oikein hyvä vattupaikka, niin tota, kyllä se varmaan sitten ihan hyvä. Hyvä tienesti on. Tai itse en ainakaan pidä pahana, että 10 € litralta, kun tietää, että minkälainen työ olisi oikeasti niin kuin okereita. Joo, mutta nyt koti. Haluanko joku tulla lantikan kyytiin? Siihen on tilaisuus taas. Tiedä, onko mä tätä pätkää, tätä mettätietä kuvannut koskaan. Tää on siis se toinen haara, ei se mikä sinne suolle menee. Käy
käytössä, niin se meinaa ihan heitittyä. Niin kyseli sitä vaan tai kommentoi, että saako siellä ajaa, niin tosiaan niin mulla on se metsänomistajan lupa, koska on sitä mieltä, että olisi parempi, että siellä ajeltaisi, niin se ei sit menisi niin tukkoon. Eihän kaikki tykkää, että niiden mailla ajellaan. Mä pitäis tonne suuntaan kääntyä. Tää on nyt sitten tätä varsinaista metsäautotietä. Tää oli jo toi äskeninkin pätkä tossa tosiaan. Niin silloin kun tää on rakennettu, niin on meidän kimailta kulkee ton niin kuin tavallaan osallistuttu. Kaura meinen on mennä vähän lakoon tosta. Tosiaan perjantaina ja lauantaina molempina päivinä 10 milliä tuli. Alkaa tuo kaura vaalenemaan.